oikein oikein hyvää päivää kaikki ihmiset. Tänään on 28. päivä helmikuuta 2024 keskiviikko päivä. Mä olen vähän ollut liikenteessä jo aamupäivästä alkaen. Niin, ja muuten hyvää Kalevalan päivää, hyvää suomalaisen kulttuurin päivää. Mitä se kaikkea sitten tarkoittaakin. Musta tuntuu, että tänä päivänä yhä useammalle eri asioita. Se on liputuspäivä ja sitten meillähän on muutaman päivän päästä jälleen liputuspäivä. 1.3. kun uusi presidentti astuu virkaansa, että saadaan liputella. Mulla on tässä ensimmäistä kertaa tämmönen kokeilukombo, eli mä otan kahdella kameralla kuvaa. Mä en ole lähtenyt näihin 360 kameroihin. Mä en oikein tykkään niiden kuvasta, kun ne vääristää sitä kuvaa. Mulla on toinen kamera minuun päin ja toinen poispäin. Mut juu, ulkoilupäivä tänään. Mulla oli tarkoitus lähteä käymään Ilveksen pesällä. Mä ajattelin, että siellä olisi ollut sen verran hankikantoa, että olisi voinut kävellä. Mut nytkin on yksi aste pakkasta, mutta ei se kantanut. Ja ehkä parempi onkin alkaa olla sellaiset ajatkin, että turha mennä edes lähelle. Tai niin lähelle, kun mä nyt yleensä menen näinä vuosina on mennyt, niin edes häiritsemään. Vaikka mä luulen, että mun tuoksu on siellä tuttu sille. No sitten mä sain tiedon, että Saukkoon Partakoskella kävin siellä. Ei näkynyt Saukkoa. Mä olisin ottanut vähän ilmasta tällä kertaa kuvaa zoomilla vähän kauempaa. Viime vuonnahan mä sain siitä video ja valokuvia pitkällä putkella. Ja sitten toinen tieto, että täällä oli joutsenia vajaa kymmenkunta kappaletta tulleet jo takaisin tänne Suomeen. Niin se muuten olikin, mutta tässä meni joku mönkkäri vai mikä, niin ne lähti lentoon. Eli niitä ei täällä enää ole, että tulee tässä vaan käveltyä. Joo, tässä tää kahden kameran järjestelmä tuntuu vähän hassulta. Kuitenkin tässä action-kamerassa on sellainen objekti, että se näyttää tuommoista laakeeta aakeeta enemmänkin. Kävelläis tuohon kaislikon reunaan. Mut yksi asia, missä mä oon pettynyt itteeni, oikeastaan semmonen päivä, että tuli no-go-päivä. Nyt kun mä tässä kävelen, niin mä huomaan, että mä olisin päässyt pilkille tänne. Ja sitten toinen asia, mikä mun pitää teille luottamuksella kertoa. Mulla oli vakaa aikomus lähteä Keski-Afrikkaan. Ugandaa pääasiassa. Kampalaa ja sitten siitä käydä Burundissa ja Ruandassa. Kigalissa. Se on muuten yksi maailman tiheimmin asuttuja maita, Ruanda, ja samanaikaisesti sinne britit haluavat sijoittaa pakolaisia. Se on jotenkin aika härskiä. Olisin vähän mennyt katselemaan. Mä ehdin jo tehdä majoitustilauksiakin. Onneksi ne saa peruttua. Tää pitää niin kauheita rapinaa tää jää tässä.
pieni kuori, että se tuntuu varmaan kamalalta. Joo, tein tilauksia, mutta sain ne peruttua. No miksi en sitten lähtenyt, vaikka mä olin sitä pitkään suunnitellut. Mä en lähtenyt siksi, että asiat meni siinä määrin myttyy. Monet asiat, ja sitten toinen asia oli se, että mun budjetti ei olisi pitänyt, jos mä olisin lähtenyt tosiaan sinne Burundiin ja Ruandaan, ja siellä olisi ehdottomasti pitänyt olla. Mähän olen Afrikassa aika lailla pyörinyt. Mä tunnen aluetta sillä lailla. Mutta tää mulla oli siis tarkoitus ensi kuussa lähteä, mutta tosiaan nyt mä oon nää tehdyt varauksetkin jo saanut peruttua. Ollaan nyt täällä, paras pilkkikausi mahdollisesti. Tiedän, että moni kysyy, että mitä helkkaria sä sinne johonkin päivän tasaan Afrikkaan. Niin siinä Ugandassahan menee juuri päivän tasaan. Mitä mä sinne menisin? No siihen oli tosiaan monta syytä. Mä olisin nimenomaan lähtenyt katsomaan, että mistä niitä ihmisiä tulee. Vaikka sieltä niitä ei niin paljon tule, että niitä tulee enemmän täältä Länsi-Afrikan maista, Eurooppaa. Ja siitä päästäänkin sitten seuraavaan aiheeseen. Viime vuonna oli lähes ennätysvuosi turvapaikanhakijoissa Eurooppaa. 1,14 miljoonaa ihmistä haki Eurooppaa. Se on enemmän, tai se on samoissa luvuissa lähestulkoon kuin vuonna 2015-16. 18% nousi hakijoiden, turvapaikanhakijoiden määrä Eurooppaa. Ja niin kuin tiedetään, vaikka moni luulee, että tämä on nyt tässä hyytymässä, niin tämä on vasta jäävuoren huippua, kun ilmastonmuutos tekee alueita elinkelvottomaksi, niin lisää tulijoita on varmasti. Näistähän sitten Suomikin saa tietysti väkisinkin osansa. Hurjia lukuja. Yksi mielenkiintoinen juttu oli siinä se, että eniten, oliko se 48% lisääntyi turkkilaisten määrä, jotka haki siis turvapaikkaa EU:sta. Täytyy oikein selvittää, että minkä takia turkkilaiset. Yksi turkki sitten suurelle joukolle ihmisiä turvaton maa. Sitä täytyy vähän tutkia vielä. Mä sen tiedän, että siellä aika helposti kahleet ranteisiin tulee, mutta se voi olla, että monella, jos on tavallinen tallaaja, niin voi olla aika vaikea todistaa sitä eurooppalaisille viranomaisille, että on turvapaikka tarpeessa. Mullahan on aina nykyään, jos ei ole oma yhteiskunnallisia asioita käsittelevä klippi, niin sitten ainakin jotain pitää sanoa. Asioita, mitä minä ihmettelen. No nyt on sellainen asia, että tänään 28. päivä helmikuuta on se päivä, eli pari kuukautta on eletty, kun otetaan kaikkien palkansaajien palkkojen mediaani, eli toisella puolella on yhtä paljon kuin toisella puolella palkansaajia, niin tänään nämä palkansaajat ovat ansainneet niin yhtä paljon kuin pörssiyhtiön toimitusjohtaja yhtenä päivänä. Siellä on otettu myös näiden toimitusjohtajien palkkojen mediaani tähän vertailuun. No,
eiköhän lähetä siitä, että ihmiset on palkkaansa ansainnut, vaikka sillä nyt olisi sitten jotain jatkossa yhteiskunnallistakin merkitsevyyttä. Monissa maissahan on palkat on täysin riistäytynyt käsistä toisella suunnalla. Onhan se palkkojen nousu ollut siellä pörssiyhtiöiden johtajilla hurjaa. Oliko se vuodesta, en mä muistakaan, mutta joku vertailuajankohta, niin suht pienessä ajassa 42%, kun se oli palkat noussut. Jossainhan tietysti pitäisi olla se raja-arvo, jossa ei enää sitä käppiä kasvatettaisi. Monet varmaan kysyy tässä, että kun puhutaan siitä, että palkansaajien palkkojen yläraja pitäisi olla siellä vientiteollisuuden palkankorotusten myötä, siis palkkojen palkankorotusten yläraja, niin koskeeko se myös sitten johtajia muualla? Johtajien kohdalla markkinatalous toimii. Yritykset voi antaa sellaista palkkaa, maksaa sellaista palkkaa kuin haluaa, mutta työntekijöiden osalta valtio haluaa puuttua vapaaseen palkanmuodostukseen. Sellainenhan oli käytössä entisissä sosialistimaissa ja on edelleenkin varmaan jossakin. Valtio puuttuu siihen, että mitä maksetaan palkkaa ja miten se palkka ylipäätään muodostuu. No joo, tuli vähän hukkareissu tehtyä näiden saukkojen ja joutsenten ja ilveksenkin osalta, mutta tulihan tässä oltua ulkona ja kokeiltua tätä uutta kamerakomboa. Kiitos kun katselitte.